ylös. Poide ja haude. Kahta hyvää ei jaksa kerralla pyytää. Saa kiskoa sanoja suusta kuin hohtimilla hampaita. Kuka niitä kieltää tuomasta, jos mielesi tekee? Voi sijaan sipuli ja koiran kopuli. Ja tuli häät ja mittumaari. Älä reuha. Sitä aina tietäisi, mikä on synti, niin jättäisi sen joskus tekemättä. Mokoma tyttö. Riippuu kiinni kuin takki aina. Mitä se oikein tahtoo? Tuollaista tappia vielä ikeniin, niin tuupan. Kiitoksia vain. Me sitä vasta ollaan mekkareita. Tuvarti pitää olla pyhänä kirkossa. Niin meillä vai Gustav tanssitaan, kun isäntä ja renki on yhtä poikaa, niin ei maailmanavoista tervavoiletta puutu.